Noniin, Krisse, lähetäs. Minne? En mä tiedä, mene vaan. Seurataan sua. Vittu se mennä lujaa. Ei sun perässä meina pysyä ees. Ja mulla on ase kädessä. Jätkä pystyy heittää paskarinkin. Minne sä... Mä oon kiskon takana. No, niin näkyy oleva. Aha, nyt mä oon jumissa tässä. No, Hei, tol... voiko tappaa toi Seppo? Tappakaa toi Joo. Seppo. Mä oon jumissa tässä. Näettekö sen? Mitä sä nyt teet? Mä oon jumissa Se ovelle. on taas toi vittu epilepsi. Runkkaa, saatana. Ite mä pääsin vankaan. Missä sä oot jumissa? Mä oon tässä oviaukossa. Mä No, pitääkö se ovi avata? Te pystytte työntää liikuttaa mua. Noniin, nyt se. Nyt se jossain vittu roskakas. Tuva. Työntäkää mua vähän noit tic-tac-pait, mä oon takas. Ei tikkailla. Nyt vähän oikealle, tuu vähän oikealle. Nyt sä oot niinku piilossa. Nyt sä mun ruudun Antsa niinku lensi selälleen tossa. Ei oo Antsa. Mursu. Ei ku mursu. Mitä sä oikein runkkaat siellä? Taas sä lensit selälleen. Toi olisi hyvä trollailu jollekin. Jätkäis jossain saatana talo alla vittu räpeltä panoksia tohon. Se on niinku tumputtais. Joo, mä lakkaan ulos lakkaa takaa sisään. Joo. Eikö se oo jokin vähän niinku se hakkaisi tattiin? On se vähän. Vähän veivaa.